Moistavan teille ihmisille ja tervetuloa uuden videon poriin. Ja kuten näette, niin siellä yökulmassa nytten, koska tällä kertaa me unboxataan tässä videossa niin meikäläisen ensimmäinen toi mikroaaltouuni. Jotenka niinku on jep. Ja kun tää on Kenwoodin mikro ostet on tuolta verkko-opiston komista siis Black Friday aikaa ostettu. Tätä tuli tällä viikolla tuli tässä. Eikö tässä alkuviikosta tiistaina. Mun suunnitti eilen tuli tätä tuli varmaan. Mä oikein muista mitä Iski sanoi. Sanoin niin, että mä olis tullut. Ja ensimmäinen asia sitten, niin mä testaan, että miten tää toimii, niin on noi mikropopcornit. Jep. Näin mä testaan sitten, että kuinka hyvin niin tämä toimii. Mutta eikö sinne enempää lätisemättä. Otetaan vasta avaamaan tätä laatikkoa. Okei, eli mutta
Niin, no. Eikö tos niinku tota tuli sen enempää, että tarkainen pikainen video tähän iltaan vielä, että jos tykästi videosta, niin tykätkää. Jos te ette tiedä kanavaa, niin tietoa kanavaimastosta alhaalta noin. Ja eikö se mitään muuttuu, mitä tehdään ensi videossa, se olisi morjens.